mykistämään omaa. Kyllä, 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 kyllä. Tekninen tauko. Leskisellä on joku jäässä. Huoletaan kahvoja. Ettei olis soppa se. Miks tää paras kolmessa vai paras viisi? Saas viesti. Sieltä. Lettermän nahkakoteella ja mies hakee paikkaa. Se on päättäväinen henkilö. Laseissaan peililasit haistella. Jenny hehtuu taustalla. Keskittyminen. Sieltä lähtee auringon kajossa. Mitä tapahtuu yleisö haukkuu? Sieltä lähtee heitto. Ja kyllä. Ei riitä! Oikein nätti pommi. Se on happamisen meininki. Kyllä. Erkko, tuu pois sieltä. Hiukan keskittyminen. Ja kyllä. Sieltä on kerran näköinen pommi. Taisi olla 12. Aina luottaa. Nyt on Jarno haittaa 18 pisteen linjaa. Tästäkö se on tehty? Tästä. Anna kakkonen. Voiko tuohon puluun saa? Voiko saada puluun? Hei! Hyvä Sakkonen! En ole mennä heittää loppupelissä! Soihtu. Kyllä tässä on selvästi napusteluporkkana käyty nauttimassa välissä. Heitto kulkee. Parempi. Ei napusteluporkkana reikää paina tällä hetkellä. Kyllä. Sopponen heittää hyvin. MVP 2 lämmittää selvästi. Tehoa ja mieltä. Haettiin reilua linjaa konaasta. Eikö täällä ole helppo kakkonen? Konaan reunastahan se lähtikin täällä. Se losti ja taivaan sekaan siellä. Koko aitti. Mulla kyllä pitäis koota itseä. On niin paissaan, että mitkä on jäänyt. Mutta nyt norjalaiset pahat on pyhitty suupielistä viiksi se tällä hetkellä. Nyt lähtee torniroska, sieltäkö se kumaa? Mutta aika lähellä. Oli vissiin varaa tähän.
äitini kuusi soppa. Mitä tekee Jari Luma? Joko kapulasta on selvitty? Joko taittuu nousuun? Ei vieläkään. Tuu käymään tää. Oi. Ja linja kakkonen, se on varma kakkonen. Voitte päätellä itse. Ja sieltä lähtöjä. 4 pistettä. Oi. Lämmittelyhauki. Ei mitään paineita. Ei, paineet jälkipolville. Röksälä, kato tänne. Sillä et jo paineessa jättänyt. Oi. Tää kerpaa. Kuutikin. Apukommentaattorin paikata jakelemaan jo ohjeita. Jenny pannaan maassa olevan. Niin, ja sieltä lähtee Tiina heitto. Pikkusen vasemmalle. MVP! Oikealla vasemmalle. Vasuurilla koko kasiin. Sieltä lähtee. Oi, mikä! Kyllä, puikolla se lähtee. Tiina puikottaa. Elisa ei. Korjaa tää Iitu. Sä 3 pois tasoihin. Kyllä. Ei riitä. Kakkonen sitä kauka. Nyt lähtee varma nelonen. Vasella kasiin. Niillä on hyvää muuta. Kyllä. Tasoihin. Noin lähtee 4 pistettä. Tasoissa. Peli on tasaan. Ei riitä.
edes selostamassa. Ei varsinkaan siellä. Näin! Sieltä kompustiin varmanelaille. Kyllä, ja jos lasken oikein, niin voi. Oi. Ja hieno pallerina pyörähykset siihen vielä päälle onnistuneen suorituksen jälkeen. Suomela, mikä mies? Kyllä, vaseliit on nyt niin rasvassa, että mies on ihan liukas. Nyt en kyllä ymmärtänyt ennen. Ne saattu. Ehkä illataan. Haluan korjata minusta liikkuvia huhuja. Miksi kohan ei ole norjalaista? Ite tein ja säästin. Oi. Pekonirasvaa. Tiu mies. Oi! Joona soitaa oman tonttinsa oikein mallikkaasti.